se oli aika reilu tärppi. Helvetin iso kala. Kuuntele! Aika mahtavasti kaveri vetää. Nyt se tulee tänne päin. Vielä on kiinni. Varmaan meidän elämänkala kiinni. Nautiskellaan. Sama otti perhoa. Näitkö? Tämä ei helpolla antaudu, on sen verran tää jööti. Ei me oo kuule vielä tässä oltu kuin 5 minuuttia. Joo. Nyt tuossa tulee toi koski kohta, niin me ei sinne ole. Meidän pitäisi päästä sinne tietenkin alapuolelle, että... No silloin me ei voida pysyä. Joo. Tää voi olla häijykojama, kun se tällä tapaa jurnuttaa tossa pohjassa. Töppäät sen tuohon hietikolle sen veneen keulan, niin se pysyy siinä ja katsotaan kuinka tässä käy. Noniin. Vetää sen veneen rantaan ja ota koukku. Väsys jo. Nyt ollaan lähellä. Mutta koukun kanssa ei saa sitä hätiköidä. Se on iso kala. Mä yritän sen taluttaa jossain kohti siihen kohille. Seuraa kalaa vaan. Tällaista ei olekaan ennen ollut siiman päässä. Valmiina. Siellä se on veneen vieressä. Käy koukkaamassa. Ai. Kato, nyt tulee. Varo siimaa. Se on siinä koukun eellä. Tempo se ylös se. Vie rannalle saakko. Jumala helvetissä mä olin sen rannalle. Housut on siinä kastu. Noniin. Hyvin väsytetty.